Voi kauhea, minä olen telkkarissa. Tää päivää tai aamupäivä. Raimia nyt striimataan tämmösiä pärivideoita. Toni Komin valitsin sen takia, koska se ei olla semmonen tyhmä läppä Kalavan Pokemon Snapin jälkeen. Olisi sopinut siihen. Ja siihen mahtunut. Tai ennen sitä ihan samaa kummin. Joo, se olisi ollut se läppä ja mä mietin, että en mä jaksa oikeasti 2 tuntia. Niin, sit mä aloin katsoa vähän, että mitä mulla on konsolilla. Niin, täällä on toi ja vanha kunnon junapeli. Joo, hei, pistetäänkö tosta päällensä? Tämä on siis valokuvauspeli. Täytyy luoda tämmöinen oli. Mitä Valokuvillamme takaa. Niillä valokuvilla ei oikeastaan mitään muuta merkitystä, mutta pisti vaikuttaa loppuratkaisuihin. Uutta peliä. Hardilla pelataan, totta kai. Ja tää on tämmönen vähän ehkä visual novel-tyyppinen. Tää on visual novel tämä. Mä kutskenen, mutta mulla on tämmönen hyvä nappula täällä. Tää control. Tää on oikein hyvä. Päästään vähän nopeammin sinne oikeeseen videopeliin. Joskus pelaamaan. No, tallennetaan. Tarvii introa katsoa enää, jos katsotaan. Pakkis heti hereillä. On tosiaan valokuvaaja. Tärkeät storit. Story on about juurikin niin, että me ollaan valokuva ja meidän täytyy ottaa hyviä kuvia, että tyttö nousee tähtiin. Ja siis se about sit onkin. Sitten meillä tulee tietty tämä raivalisin. Tehdään hyviä valintoja täällä näin. Voi taisi olla hyppää valinta. Tai yhtä. Jos. Apiilu pointtuka. Kaikki tietää oikeesti. No niin, nyt me päästään tänne näin. Me saadaan aina ennen valokuvasessio patetet markkinoin tässä köihin. Ja tää on tämmönen tutorial, missä meillä ei oikeesti ole mitään. Ja lataan nyt. First person shooteri, Pokemon Snap. Katsi katsi da. Periaatteessa tämä voisi olla myös. Nandaka live mitai des. ですか？照明がピカピカ。
Tää on oikeeta alastomuutta. Daijoubu desu. Yotta. Koro koro. Kou desu ka? Kameramaa-san. Todennäköisesti modeja on. Tää on vähän niinku toi Doom Eternal. Shoumei ga pika pika da. Tykkää Doom Eternal. Tää voisi olla sun juttu. Vähän niinku toi Pokemon Snap. Yuga ni suvatchaimasu. Ryokai desu. Konna kanji kana. Mata mata. Yoshi. Hai, dōzo. Hyvä perfect. Kuukana. Shanari, shanari. Pitkä tää oli. Tää 3 minuuttia. Stadio tte dokutoku no fuuiki ga arimasu yo ne. Arigatou gozaimasu. Suwari kokochi ga omoshiroi. Otsukare sama deshita. Daisekou desu ne. Kolikoita. Jee. Paljon kolikoita. Äänet hakee. Tulee. Hyvä. Hyvä homma. Hakkikset tärkeet. Lore taas. Mikki vähän ääntä. Siinä vähän on niinku aika paljon ääntä. Mut koska mulla on mikis nyt jotain häikkää. Mä tuun vähän lähemmäs. Nyt parempi. Pitää mun laittaa peliääni niin pienemmälle. Laittaa peliääniikin pienemmälle. Kyllä se voi olla, että kaikki hajoaa. Joku tollanen. Nyt ehkä voisi olla. What kind of? Tää Tuot. Oho, ups. Ei se kitaraa pitänyt kiinni. Tärkeät loreet.
peliäänien alle puhe, se ton puhe, tää mitä me skipataan. No niin. Saatiin eka oikea tehtävä. Päästään vähän säätämään. Outfit otetaan. Noin. Mitäs me haetaan? Hyvä, kun tällä ei ole mitään oikeastaan merkitystä, että mitä siellä oikeasti on päällä, että kunhan noi parametrit. Täällä jotain parempaa, ei. Ja ohjaan näppit. Tai koska. Ei tossa. Noin. Nämä menut toimii paremmin näppiksen. Tää niinku. Tää lähempänä. Ei. Okei, se on bikinit. Parempi. Ylöspäin. No noist. Noin. Okei. Eikö se ole tämä? No. Ei. Periaatteessa sille ei ole niinku yhtään mitään väliä, mitä sä oikeasti valitset sitten. Tämä peli ei taju, mitä se valitsee. Se antaa vaan statseja tietyillä valinnoilla. Ja sit sen mukaan, kun sä laitat statsit oikein.
Ja näitä täytyisi aloittaa. Tuolla on sitten taas merkitystä, että tässä järjestyksessä noit käyttää näitä oikein klikin, eli sieltä tuli se menu äsken, millä on merkitystä käyttää. Osu. Virheen näköinen. Hei. Ota se. Tosi periaatteessa mennä lähemmäskin. Ja se nyt bounce on. Huikeet FPS, Mika. Näin. Ja tuli joku E-ränkki. SS. Shoot. Se oli juurikin se. Huikeet loreet taas. Mikä toi oli? Romeo ei Gucci vai? Daijoubu. Relax si nakia. Demo yappari kinchou shimasu. Dou ka? Ajattelen Red Ranger. Comedy Cardes. Hyvältä. Sega. Uuden arcade maskotti. Tai promo. Ei
näyttää tota. Title screen. Tosiaan noita klientteja, niin mennään tota eri routeilla. Tuolla. Ei. 42. Seagull. Yeah. Tää on aiku. Hyvällä toi sukatkin verkkaa, vaikka sä laitat siihen puut sit. Yhdeksän joku yhdeksän. Portspäin. Joku saa 0-5 tai joo. Kello on vasta vähän yli. Puoli kuusi. Mä halusin päästä junailemaan. Voidaan puolet ja puolet. Tän alueen vaihtaa tota johonkin tota arcade setteihin tää alue. Ja olisi tietty voinut laittaa jotkut sisätilat. Joo. Taakeli, mä en saanut tuon laatikkoon. Tuolta. Tosiaan toi... Noit kaikkia liikkuvia tuolla menee tuolle. Tai eläimiä kaikki tommosin. Jos sä saat niitä kuvattu, niin... Yoshi!
jättää. Ei jostain syystä eteenpäin. Mikä tässä on jo? Mennäänkö sitä Terosta kabareen musaa? Se oli aivan huikeemmin. Se kabare, kabare homma. Tykkäsin kakkosesta. Alkuperäisen kakkosesta kabare minipe. Mä paransin sitä osa osalta. Jomit. Parhaat lopet. Painoksi. Painoksi. Ah, sappari bear. Ei varmaan sapporo. Tarat mese. Se. Tää til. Tää beat. Saada tuota. Oh, eiköhän tuolla mennä. Nyt se tosiaan, niin tänne tulee nyt, kun tässä tulee kaksi potosuutta samaa aikaa. Sanoo täältä. Ja samanlaiset on. Heti. No.
ei varmaan mitään kouluasujen kaljamainoksia. Parantuu jo toi. Mitä sä sanot tosta? Ei, tähän on hyvä. Ai itse asiassa. Täällä ei niinku mitään tekemistä oluen kanssa täällä. Kyllä. Vähän. Tää on just tää kun jokaisella. Hei, oisko tatuointi? Saa nyt olla sellainen. Oi hyvä. Ole. Oi. Mä laitan to. Laitan varmaan. Tää tota pärjättä. Pitäis saada toi revealing modest. Jos se on olemassa.
No joo, se on siinä. Ai jaa, tykkäsit. Täytyy toikin nyt laittaa johonkin. Kerran oluesta puhuttiin. Ei se nyt voi olla missään piis. Vai voihan se periaatteessa, jos tarjoulut. Tarjouluhässäkät. Mitä kello on? 17. Muistaakseni vähän haastavaa pitää kahvila. Oh, melkein meni ohi. Pitää pelata jotain Yakuza, jotain managerointia. Kun olla first person. Taksimoodi. Onko sitä taksia ajat first personissa? Mun olisi pitänyt tota... puhua siihen ensimmäisenä.
tuolla toi violetti pikki palkki tuolla vasemmalla ylhäällä ja täyttyy. On täynnä, niin sitten katsoo oikea klikki valikoon. Eikö vasemman alakulttuman täyttyy. Auki ton. Kun sä saat ton vasemman ylänurkan, niin sit kun saat käytä talkkiin, niin pääset periaatteessa eteenpäin. Oli takseni kolme tämmöstä oikein bonusrundi. Saa peijaa. Ei tullut bonusrundi. Hyvin hyvät ränkit. Se on vasta sit, kun saa tuon kolmannen teikin auki tuolla. Monta rahaa. Vanha IBM näyttö. Voi hieno näyttö. Mulla oli se ihan, oli jossain ylhäälläkin se, että mikä se oli se mallinumero. Yksi fotosuu vielä, niin voitais vaihtaa junapeliin. Aina voimaa. Joo, eikä niistä pitää game overi sinänsä tuu. Vaan se, että lähdetään. Tähän ei ole siis mikään tommonen deitti. Tässä ei ole tarkoitus. Saat tasan tarkkaan sen kameramies. Voi skipata, mutta ei voi skipata. Oh no. Niin, nyt me raivali. Oh.
perfect deal. Oi. Cyber Idol. Weekly ASCII. Tomboy Girl. Tämä vielä. Sitten vaihdetaan tota... Peli. Toi location 2. Valkoista. Kaksi. Tari laskenut taas.
Se bonuspiste. Kaks. Mitäs täällä on? Kaks. Ehkä me mennään tällä. Tää on hyvä. Joo, mä tiedän, että Nikke tykkää. Eiku. Mulla on vähän semmonen tunne noista niin sanotusta lainausmerkeistä vääristä vastauksista. Nää on näitä jotain käännöskuppasia tässä. Tai siis semmosia, että englanninkieliset kääntäjät on mennyt vähän yli. On niitä omia jotain tyhmiä läppiä. En tiedä. Tää on vaan villiveikko. Olisi saanut yhdellä, kun olisi pitää on pari kuvaa ottaa vielä. Opetella liikkumaan. Sano kissa. Ja kahvila on. Kissa kahvilat. Kissa. お客さんですね。いい雰囲気。
ですよね。はい、カメラマンさん。ようこそ、いらっしゃいました。本日は貸し切り。恥ずかしいけど、私。イエーイ。ケーキセットはいかがですか？どうすればいいのかな？なんなりと。にゃん。にゃんにゃんにゃんにゃん。にゃん。にゃん。にゃん。にゃん。はい。カメラマンさんなら。No. Sininen palkki tuolla vasemmassa ylänurkassa. Ja ton aama-ikonin alapuolella. Se on tota... On väsymys. On break-toiminto. Mut mulla ei oo niinku harmain takaa hajuu. Miten tää saa väsyneeks tää hahmo? No niin, nyt päästiin bonusrundiin. Ja peli krässäs. Joo. No, ei se. Peli päätti, että nyt lähdetään desktoppiin. Hyvä. Näinhän tää pitikin mennä. Ei se haittaa. Ei se haittaa. Hei, mun oli muutenkin tarkoitus nyt vaihtaa tää peli tässä näin. Tunnin pelivuoron päätteeksi, niin ei. Sen se on kouhun. Se on vähän niinku... Pitäisikö mun käydä pikaisen veskissä? Tässä tulee intro-video, niin tsekkaakaa ihan rauhassa siinä. Huikeet biisit. Raju. Loppuun asti tässä kerran ollaan. Ja siellä on varmaan taas äänet. Äänet tulee hyvin pitkälti mun päälle. Mä laitan vähän vienemmälle niitä. Moi. Mä en nyt tiedä mikä tossa on mun mikissä hättää, niin näillä mennään. Sama hölmö meininki jatkuu. Pelataanpa tota ihan legit career modea. Mahdollisesti sinänsä epäonnistu. Täällä on tämmösiä junarivejä. Kenttävalikossa, niin nämä on vähän niinku tämmösiä tät saa jonkun junan palkinnoksi, mitä mä oon ymmärtänyt. Mä en oo yhtään näistä vielä päässyt läpi, niin
paha sanoo. Eiköhän mennä tonne noin ja koitetaan muistella, että mitkä tässä oli nappulat. Ja ilmeisesti jotain historiaa toista junista itsestään. Että lähdetään ajaa. Tämä tosiaan Switch-versio, tämä ei visuaalisesti ihan samalla tasolla kuin PS4-versio. Käännä tässä häitota. Puolitoista kilsaa seuraavalla asemalla. Tulee 70 varoitus tai raja. Bonuspiste, jos mennään. Noi siniset nopeusrajoitukset, niin ne ei oo niinku semmosia oikeit nopeusrajoitukset. Semmosia suosituksia. Ja tää bonuspiste pitäis pysyä. Mulla ei yhtään avattua junaa. Ei ensimmäistäkään. Mä en oo ollut tarpeeksi hyvä tässä. Mä olin 7 sekuntia liian ajoissa, niin mä sain tosta miinusteita tosta parituksesta. Täytyy varmaan töötätä. Jos
Se oli toi nopeusrajoitus. Aidot kuulutukset ja kaikki. Ja kuuluuks niitä kauhean hyvin siellä. Aika hyvä pysähdys. Kaikki kloonisotilat vaan seisoo kännykät kädessä tuolla. Tosta en tiedä, miksi mä sain nyt miinusta. Olisiko se ollut just se, kun mä en pysähtynyt sitä kuitenkaan niin kuin täydellisesti vaan. Silleen normaalisti. Tekee täydellisen pysähdyksen, niin siitä täytyy niin kuin koko ajan niin kuin tarkkaan säätää nopeutta silleen, että sä lasket sitä askeleittain, mutta sä et saa yhtään toiseen suuntaan. Aina myöhässä. Olin niin kuin sekunnille aikataulussa nyt. Ei ollut niin kuin sekuntikaan virhe. Jää niin kuin nolla, tuommoinen sateenkaaren värinen nolla tuolla. Oho, saperi. Et sä voi olla täällä, jos sä oot junassa. Ei siellä netti toimi niin. Mä tiedän, mä en ikinä saanut siellä nettiä toimimaan silleen kunnolla. Hei,
Aa, se on paikalla, okei. Okay. No niin, se selittää kaiken. Ei mitään hätää, kyllä se siinä vielä droppaa. Jos tätä pelaa tota Leikka nelosella, niin tää tukee VR-laseja. Sä saat silloin tota sen se putoaa 60. Saat silloin ton junan tota ton niin ohjaamon näkyvää. Tästä tuli virhepisteitä, mä kaasutin. Tämä on Densha the Go, ja tätä osaa juuri ei saa tietokone. Mutta mulla on tämmönen muistikuva, että tietokoneella on olemassa joku osa. Ei peijakas, tuot tulee toi toinen juna. Tota mä en osaa ohjata yhtään. Kahta junaa tässä ohjannut ja tota mä en osaa. Ei se auta ku koittaa. 4 pysäkkiä. Sopivasti matkustajia aurinkoista. Näytin, totta kai mä näytin. Ei tätä nyt voi käynnistää ilman. Joo. Tommonen niin jotenkin se on basic. Siinä se opettaa nyt, että täytyy töötätä, jos ylittää sillä. Varoittaa muita. Se on tosiaan eri juna. Katsotaan miten tää menee. Mua vähän pelottaa. Mä oon täällä yrittänyt muutaman kerran ajaa. Ja... tää on ihan järjettömän raskas juna. Tää ei saa pysähtymään. Thank you.
ゲーム50よし左側です。中央線速度よし星2つ制限60よし。Hyvä, nyt nopeusrajoitus nousee, mutta... Nyt oikein voida. Voidaan oikein lähteä kiihdyttämään tuossa. Ollaan asemalla. Oltiin aivan liian aikaisin. Nopeusmittari vasemmalla puolella on tosiaan G-voimamittari. Jos se täyttyy, niin matkustajat alkaa kaatuilemaan. Siellä oli junafani tuolla, seisoo tuolla portaikossa. Tai pisteitä. Aivan liian aikaisin täällä. No jaa. Sain mä se aika hyvin korjattu tuossa. Ei rokottanut mistään vai? Aika kova. Kaksi pysäkkiä olisi vielä.
menee työpaikka sekunnin myöhässä. Tää ei ollu hyvä. Täällä on Nintendo Switchillä ja tätä ei oo englanniksi. Tai miinuksia. Tullu niin pahasti kuin mä ajattelin. Joo, valitettavasti tätä versio ei ole englanniksi. Mun mielestä joku versio saattoi olla. Olisiko se ollut joku Pleikka 1-versio tai jotain? Että olisi ihan länsimaissakin juttu. Tämä on hyvin, hyvin vanha pelisarja ja... Tästä on ehkä joku yksi versio julkaistu englanniksi joskus. Olisiko mun pitänyt Desert Bussia pelata, kun mulla on se viillä? Joo, mä tilasin tän ulkomailta. Olisiko Play Aasiasta tilasin? Joo, kyllä tää on ihan täyden videopelihintainen. Tää ei oo mikään halpa. Ja jos sä tilaat vielä, niin siihen tulee todennäköisesti tullimaksut ja muut päälle. Oi sii. Tullit ja postimaksut ja kaikki päälle. Kato, se meni ihan hyvin. Näyttää mitä muuta sisältöä täällä on. Täällä tulee puola. Täällä on ruletti. Tää muistaakseni arpoo sulle tai jonkun daily tehtävän. Et saa sit auki näitä lisää juttuja. Tässä saa valita kummalla junalla haluu pelata. Ja juni on siis lisää, mutta kun mä en oo sanonut mitään auki tässä vielä. Et noin kaksi on alusta asti auki.
Sitten täällä on free mode. Mä edelleen nää kaksi junaa. Ja saa sit vähän pelityyppiä valita ja junarataa. Mistä lähtee. Niin pyssää. Ja säätietoja ja ihmismääriä. Ja se vielä kattoo, että tota, kaikki on ok ennen kuin lähdetään. Ei lähdetä sitä ajamaan sen enemmän. Tuossa oli niinku nää konsolimoodit, mut sit toi jo tutoriaali, toi kirjakuva, tollanen noin. Highscoret on tuossa noin, optionsi ja exitti. Mut se ehkä mielenkiintoisempi on tää toisiksi ylin pelimoodi. Tää on arcade-moodi. Ja tää on niin arcade-moodi, että tää on suoraan arcadesta tehtävät. Ja miksi tää on mielenkiintoinen lisä tähän näin, on sen takia, koska täällä on toinen junarata myös. Että tää on se, mikä menee Tokio ympäri Yamanotella. Tämä vihreä. Mut sit täällä on tää, olisiko tää Touhoku tai joku, tää menee Tokion läpi. Tuossa on vaikeusasteet sininen, keltainen, punainen ja se Densha the Go -vaikeusaste, joka rankaisee yhdestäkin virheestä. Tää vähän pisteyttää eri laittinoita juttuja, että ei ole niinku toi career mode, vaan tää antaa tähtiä eri suorituksista. No career mode antaa kans tähtiä, mutta niillä on siinä niin merkitystä, siinä on enemmän se pistemäärä. Aloitetaan Iida passista. Ei kun hetkinen, Itsiko. Täällä on vähän tämmöistä merellisempää maisemaa. No, joki, mut kuitenkin vettä. Tätä rataa ei ole missään muussa pelimoodissa, tämä on pelkästään niin kuin tähän arcadeen. Arcade only. Tuttu pelihalleista. Ei ole meidän pelihalleissa koskaan ollut. Niin, tuossa on muutama. En ole laskenut.
Voinhan mä pikaseen vilauttaa tuon rivistön tuolta noin. Mä avaan Switchin valikon, siinä valkoinen tausta on varoitus kaikille. Siinä niitä. Jatketaan. Suidobashi. Seuraava asema. Ai ai, mulla ei töyttäämättä toi silta. Mulla on itselleni ihan julkaisuswitchi. Kyllä, tässä pelissä on myös lunta. Ja raiteista liukkaa. En mä tiedä pystykpää siihen. Vähän myöhään tööttäsi. Olisi pitänyt toi silta taas töötätä. Ei saatu pisteitä kotiin. Nopeusrajoitus 45. Mä en huomannut ollenkaan. On se 95. Brekki 19 sekuntia liian ajois. Sit meni pisteitä.
Eikö se olisi ollut halvempaa sun ostaa vaan uudet Joy-Conit? Mennään Akihabaraan. Joillekin ehkä tuttu. Ehkä ei. Ei. Sun täytyy olla ajallaan. Ei etuajas, ei myöhässä, vaan ajallaan. Jos olet etuajas, niin sä saatat ottaa toisen junan kiinni ja törmätä siihen. Tota ei tarvitse. On olisi pitänyt. Ollaan Akihabaras. Aa, okei. Okay. Niin, että sulla oli hyvät kaupat siinä. Niin. Oli 3 sekuntia etuajas ja se antoi siitä vaan A. Se ei antoi S. 76 senttiä ohi maalista, niin se antoi siitä vaan A. Siinä oli arcade mode. Siellä on siis eri tommosia tehtäviä, että eri olosuhteissa pitää päästä tietty rata läpi. Jos kiinnostaa lukea näistä junista, niin täällähän on näitä eri junareittejä. Itellä se nyt ei kovin onnistu, mutta ehtisinkö mä tämä ajamaan vielä? Se on se kaikkein vaikein tuota vaikeusaste on semmoinen, että siitä ei saa yhtään pisteitä. Sitä on mahdoton pisteyttää, koska sä joudut tekemään täydellisen suorituksen, niin sä saat aina sen saman pistemäärän.
jos sä missaat vähänkin, niin se on suoraan game over. Et vähänkin vääränlaisen jarrutuksen tai unohdat töitä tai on väärässä kohtaa tai töitä liian. Se täytyy just kaikki mennä niinku täydellisesti. Joutu käyttää vähän hätäjarru. Tää ei ollutkaan hyvä juttu nyt. Nyt tuli poistojarrutus. Pimpon. Harmi, että tästä puuttuu ne lisensoidut juna-asemamusiikit itsessään. Ne jinglet. Mä en tiedä, onko tässä niinku sitä pahinta ruuhka-aikaa tehty, mutta tässä on siis niinku se kolmen ihmisen periaatteessa, niinku mikä lasketaan pelissä ruuhkaksi. Ja kyllähän se nyt tulee aika hyvin populaa. Siellä on semmosia vähän hissimusiikityylisiä biisejä.
Oho, 60 oli raja. Tää ei ollut kauhean hyvä nyt. Näette junafaneille. Ai ai, tää meni niin pielää, kun voi mennä. Game over. Ei päästy seuraavaan kenttään. Täytyy varmaan ottaa mökil mukaan, niin Ooka pääsee koittamaan. Mä vilautan pikkasen tota mukaa vielä tosta. Varmaan perusmoodi. Ja lunta ja... Uusi ura. Kerrankin VR ajallaan. Eiku. Siinä oli ruuhka ihmiset. Eipä siis sen enempää. Kojime, Ten, shuppatsu, shinkou, Shin-Okubo, Teihatsu.
mä otin tää free mode ihan niinku oikee free modin. Koska tota, tässä on nopeusrajoitus koko ajan maksimi ja 90 ja tuu jingle ei mistään. Tää reippaasti yli. Liukkaat raiteet. No, salarymäne ei paljon siitä. Siinä oli ruuhkaa ja lunta. Ei ollut mikään sen kummempi. Liukasta. Oho, mä otin koko kierroksen. Uppista. Ei me taideta ajaa tätä koko ympyrää. Tässä on sellainen selviytymismoodikin, että tota, et sä vedät niin kauan, että kun sä pystyt ajamaan ja vähennetään pisteitä koko ajan, jos teet virheitä ja sitten kun on 0 pistettä, niin se on siinä. Semmonen. Mä kiitän ja kuittaa ja... Mä lähden itse hoitamaan pyykkivuoroa pois alta. Käyn heittämässä tota, pyykit koneeseen. Mä en saanut aamuksi pyykkivuoroa. Täytyy nyt käydä äkkiä tossa pyykkituvalla. Jes! Ei kai sii. Mä kiitän ja kuittaan. Ja toivottavasti nähdään jossain vaiheessa taas. Morjens.